Hieman savua, mutta pitäähän polku vähän savutakin. No, tervehdellä mulla henkeä, mutta nyt lähti kumminkin saviin, kun on päästä äästä liikkeelle jatkaan. Kortalla lasten todennäköisesti painaa tuonne yhdessä. Supermies tehnyt tänään oli tämmönen biodieselin polttoaineena ja savua ei loppuun tullut ollenkaan ja kahti tämmönen muuten vatio. 90-54, niin se meni tässä vaiheessa Klasse Kortela ykköspaikalle. Oli se Sinikan ensimmäinen veto. Oliko tulos?
alta 90. 80 jotain. Kyllä se vaan 90 meni nyt. Kyllä se pitää olla 90, kun se on tuona, no niin, ikä on tulos. Nyt mennään sitten.